Morjesta pöytään. Nyt tulee sitten uusi ohjelmaosuus, eli Apassi muistelee. Mä vähän Villen kokoelmaa kävin läpi tuossa yksi päivä ja huomasin, että Villellä on tämmönen 88 Filmsin todella upea vuonna 1986 valmistunut Armor of God-boksi, mikä pitää sisällään kaksi eri versioa kyseisestä elokuvasta. Ja kyseinen leppä tosiaan, sanoinko mä, että vuonna 1986 valmistunut, niin vähän muistellaan, mitä tää leffa on ja käydään vähän juonta läpi sun muuta. Jackie Chan esittää Jackie the Asian Hawk -nimistä aarteen metsästäjää tai aarteen ryöstäjää. Hän käy alkuperäisasukkailta vähän ryöstämässä aarteita ja sitten huutokauppaa ne siellä isolla hinnalla. Vaikka moraalitonta toimintaa, jos muulta kysyy. No, pahikset hän haluaa myöskin ne aseet, mitä hän siellä huutokauppaa, ja alkaa sitten eräänlainen seikkailu, joka päätyy sitten tuonne Eurooppaan asti, että kun ne yrittää niitä aseita löytää. Ensinnäkin täytyy sanoa semmoinen asia, että tämä ensimmäinen Jackie Chan -elokuva, minkä mä oon nähnyt, ja mä oon oikeasti todella onnekas. Meinaan, mä oon päässyt katsomaan kyseisen elokuvan Katrinan elokuvateatterissa vuonna 1988, ja mä muistan ikimuistoisesti sen, että toi eka kerran, kun tämän leffan näki, ja ensimmäinen tappelu, kun pamahti ruutuun, niin sä olit kakarana, tiedätkö sä, onnen pissa housussa, että mitä vittua mä todistan tällä hetkellä. Sitä ennen kovin leffa, mitä oli nähnyt, oli tyyliin Amerikan Ninja, niin oli vähän silleen, että tää vietiin ihan uudelle tasolle, tää koreografiointi, stuntit, ja sä tajusit jo silloin, mä olin itse silloin 9 vanhaa, ja aloin tajun, että ei vittu, ne maailman parhaat toimintaleffat ei sitten kuitenkaan tehdä tuolla Hollywoodissa, ja tää elokuva oli semmonen niin kuin ensimmäinen, joka sai mut silmät aukeamaan siitä ja tajuamaan sen, että oikeasti muuallekin tehdään aivan uskomatonta kamaa. Elokuva on ensinnäkin vitun viihdyttävä vieläkin. Mulla ei niinku missään kohtaa tullut semmoinen tylsiä hetkiä, vaikka mä tiesin jo, mitä seuraavaksi tapahtuu. No ensinnäkin mä kattelin tästä se Hong Kong-version, joka on 10 minuuttia pitempi, se kesti 98 minuuttia. Alkuperäinen, mikä tuli länsimarkkinoille, kesti 88 minuuttia. Ja tää on kyllä todella upea julkaisu, että ne on saanut kummakin tähän ja kummakin kuvalaadut aivan ensiluokkaista tavaraa. Äänet toimii, duppaukset toimii, tässä oli kaikilla mahdollisilla eri duppausmuodollakin vielä. Että tässä oli kantoniisia ja perinteistä Kiinaa, että on ilmeisesti siinä jotain eroa. Mä en niistä tiedä, mutta oikeasti aivan mielettömän upea laatunen ja todella upea paketti. Ja mä voin sanoa, että tää oli se leffa, mikä sai mut aikanaan rakastumaan Jackie Chaniin. Sen jälkeen alkoi tulemaan kaikkea muuta sitten hänen uralta sitten siihen oheen. Muistan, että seuraava leffa taisi olla, minkä mä häneltä näin, oli Snake in the Eagle Shadow ja Drunken Master. Ja ne tuli itse asiassa hyvinkin pian tämän jälkeen, kun mä kuulin tästä nimestä, ja yllättävän paljon silloin Venäjän noilta pimeän markkinoilta, eli näiltä mustilta toreilta löytyi sitten yllättävän paljonkin noita Jackie Chanin kamaa, mutta tietenkin venäjäksi dupattuna. Mutta, no, mitä me noista siihen aikaan ymmärrettiin, meille vaan se turpaa vetäminen ja stuntit oli niin kuin kaikki kaikessa. Toi Jackie Chan -buumi, hän tarttui muhun aika hyvin. Me kuvattiin muun muassa Kovat jätkät ykköstä, niin meikäläinen sitten hyppeli meneen siellä ympäri puita ja kallioilta alas sun muuta ja... Alas vaan. Kuitenkaan mitään ammattistuntmiestä sitten kuitenkaan tullut. Ihan hyvä niin. Jätettiin Jackielle tää homma. Chanihan meinasi kuolla näissä kuvauksissa. Siinä on semmoinen kohtaus, missä muuri vaihdetaan hyppäämällä puusta puuhun silleen. Tai puusta, käytetään puuta seipäänä siinä ja vaihdetaan muurin toiselle puolelle. Oksahan meni katkeamaan ja Chani tippui 9 metriä suoraan kivikkoon takaraivo edellä. Hänellä on edelleen jonkinnäköinen muovitulppa siellä takaraivossa. Hän oli tosi pitkään loukkaantunut
Ja sen takia tässä elokuvassa näkyy muutamassa kohtauksessa, missä on ihan selvästi käytetty stunttimiehiä. Että hän ei ollut kyllä ihan itse siinä, mikä on vähän harmi. Ja ymmärsin myöskin, että jotain kohtauksia oli kuvattu silloin, kun Jackie oli sairaalassa, niin että esimerkiksi autokohtauksia oli tosi paljon kuvattu, silloin ei oltu niin riippuvaisia Jackista. Mutta siinä näkee ihan selvästi, että Johnny kun tykkää itse ajella omissa kohtauksissa, niin siinä näkee ihan selvästi, että on joku perukkiukko siellä pyörimässä. Tämä on oikeasti aivan uskomattoman upea teos ja edelleen yksi parhaita seikkailuelokuvia kautta toimintakomedioita. Etenkin tämä paketti on, mä aion tämän ihan varmasti ostaa itselleni, tämä on niin upea. Tämä, katsokaa, tämä kansi on pelkästään jo aivan mielettömän siisti. Mulle ikimuistoisin kohtaus on se, kun ne 4 mimmiä tulee pistään Jackia kuonoa ja... Sorry. Mä annan elokuvalle 4 tähteä, mutta tälle kokonaisuuspaketille ihan oikeasti 5 tähteä. Tämä on aivan mieletöntä dataa, mitä sä tuolta saat. Pelkästään se kirja, mikä täällä sisällä on, tämä. Se pitää jo niin paljon asioita sisällä, mitä mä en ollut aikaisemmin edes kuullut. Tämä oli ensimmäinen jakso Apassi muistelee. Näitä tulee aina silloin tällöin, kun mä törmään semmoisen leffan, mitä mä haluaisin käsitellä teidän kanssa. Muistakaa antaa palautetta ja kertokaa itsellenne, se on rakkaita muistoja tästä elokuvasta. Te käytte tilaamassa YouTubessa Videospacein ja Facebookista käytte ottaa Videospacein haltuun. Apassi muistelee taas pian uudestaan. Nähdään, moro! Ensinnäkin käy... Mitä? Mä pierän. Okei. Okay.